Hei täällä Sallamalla Kivuralla. Tänään olenkin täällä luonnossa. Täällä on paljon erinvärisiä lehtiä. Eikös olekin hienoja? Minulla on mukana myös tämmönen kirja, jossa on värityskuvia. Ja minä ajattelin saada näihin nyt värin täällä tänään mukaan. Mitenhän se onnistuu? Auttaisiko, jos käyttäisin noita lehtiä? Kokeillaan. No, katsotaan mitä niille kävi. Mitä meille kävi? Ne ovat aivan tyhjiä. Ei tämä käy päin. Kokeillaan uudelleen. Laskekaa minun kanssani vaikka, että abrakadabra. Joo. Abrakadabra. Sano sinäkin siellä. Abrakadabra. Hyvä. No nyt katsotaan. Saatiinko värit Hienoa, me saatiin värit kuviin. Hyvä, olette hienoja, hyviä tekijöitä. Loistavaa. Tämä on hienoa. Nyt me olemme saaneet värit kuvan. Mutta minä haluaisin jotain muutakin vielä täältä. Löytyisiköhän, osattaisiko me tehdä maalaus? Joku hieno taiteellinen maalaus. Minä kokeilen. Otetaan tästä kasalehtiä. Ja heitetään ne ilmaan ja... Oi, mitä tapahtui? Minä osasin maalata. Osaatko sinäkin? Hienosti maalattu. Siihen tuli Nallepuhinku, minun kaveri. Puh on kaikkein kaveri. Joo. Ja sehän olikin tällä kertaa tällaista. Katsotaan mitä ensi viikolla tapahtuu. Heippa!